tervetuloa uuteen videoon ja täällä ollaan uusissa maisemissa ja tänään värjäillään vähän kiekkoja ja katsellaan miten niitä värjäillään. Mä en tiedä näistä oikeastaan vielä yhtään mitään, mutta täällä on ihminen, joka tietää ehkä niistä enemmän. Lähdetään katselemaan. Elikkä minun nimi on Kimmo Mynkkönen. Tätä värjäystouhua on tässä meidän seurassa niin kuin aloitellut. Ja meidän seurassa on muutamia, jotka on värjännyt tätä, mutta mulla on ensi kosketus värjäyksiä tuossa kesäkuun alussa tai tässä kevään aikana tutustunut tähän. Tämä on tosi mielenkiintoista ja tässä on niin monta erilaista värjäystapaa ja mä koko ajan opettelen ja toivon, että saataisiin mukaan tähän touhuun myöskin uusia nuoria värjäämään näitä kiekkoja. Ideahan tässä on silleen, että nämä kiekot on sitten persoonallisia, että teillä on omanlainen väki ja siellä on sitten ne omat mielitet kiekot ja ne on sitten kellään muulla ei ole samanlaisia. Tässä värjäystouhussa meillä on ollut sponsorina Latitude, että me ollaan saatu kiekkoja heiltä laatikollinen, että värjääjät saa siitä ainakin yhden kappaleen niin kuin omaksi uuden kiekon ja sitten pääsee testailemaan. Välttämättä ei tarvi heti olla oma kiekko, mutta hyvä kuitenkin tästä tulee äkkiä tulee niitä useampia värjättäviä kiekkoja, mitä sitten ruvetaan tekemään. Mutta jos me aloitellaan, ruvetaan ensimmäiseksi pestää kiekko, että se on rasvaton, likavapaa ja siihen saisi tarttua hyvin sitten se värikin siihen. Kyllä. Eli likavapaa vyöhyke. Mennään pärjää. Kato Nestorikin täällä. Hello. Moi Nestori. Moi. Sä voit käyttää tästä sitten tuolla. Näin pestään kiekko. Lähti stämppikin pois. Kyllä, stämppikin lähti aika nopeasti. Aloitetaan värjäystolla Lutionilla ja laitetaan siihen pohjaan toi tarpeeksi Just tolle. Just tätä. Koko pohja pitää peittyä siihen, että kun se kiekko painetaan siihen, niin se ei saa yltää pohjaa asti. Siihen melkein menee koko purkki, ei ihan, mutta sitten tää yksi peti, kun on tehty, niin sen jälkeen pystyy käyttämään tätä samaa petiä useammankin kerran. Kaveri pitää ihan komeata ääni. Tasoitella jollain. Se voi se vaikka vähän painelee siihen, niin se varmaan painaa. Väriaineen valinta sitten, mitä väriä haluaa käyttää. Tässä on valmiit väriseokset, eli tässä on tätä. Ja sitten on sitä pulveriainetta ja mä oon nyt merkannut näin, että mitä väriä. Kyllä tosta purkin läpikin näkee, että mitä siellä on. Juttu. Niin kannattaa aloittaa sille keskelle rinkulaa ja sitten lähtee sitten ulkoa ulospäivään menee. Ulkoilta päin aloitetaan. No saattakin tehdä niin. Ihan. Mikä väri on iiris? Hyvä kysymys. Mä näyttäisin ainakin tuollaiselle vähän siniselle. En tiedä. Tämänhetkinen tilanne on tällainen. Hieno tilanne. Mutta lähti ku. Kerrohan meille, mitä sitten tehdään. Sillä sinähän olet semmoisen kukkakuvion tähän. Minä tein tästä näin lähes. Katsotaan, mitä tehdään. Ai se oli näin. Tuhannet joo, tilaan. Ei tarvi kuivata. Terve! Katsotaanko mä tää? Rinnasta kiinni ja vähän se ulkolaite ja kaanat käännät. Niin joo. Tässä on niin paljon domejakin, niin tää pitää laittaa silleen, missä on keskikohta about. Sit painat silleen, että se nousee se väri sinne ulkolaite. Fancy! Fancy!
Tästä tuu, mitäs tän tällellä? Meikäläisen oma... Eihän tästä tuu yhtään mitään. nyt filmi poikki. Kolme kertaa enemmän väriä kuin koko tässä siivulla. Pahviselkä hoitaa nämä hommat kyllä. Siellä on hienoa. Tilatkaa meikäläinen tekemään vaan kiekkoa teille. Eli... Oho! No ees mitään. Mutta tämähän ei oo mitään. Ei, tolleen tää on vähän vetelämpää kaveria. Eli tässä niinku sitten lähdetään. Tää on ihan hieno väriyhdistelmä. Oo. Tosta noi. Tota, katsotaan vaikka, että... Niin. En tiedä mitä katsotaan. Noniin. Laitetaan sieltä keltaista. Elä. Keltainen. Sinappia laittaa. Joo. Kommentoikaa muuta, että kuuluuko sinappi makkaran päälle. Tuolla on Eeron pizza. Tää on tämmönen ja... Tuu se. Veke. Tässä on partavahto, Peti. Eli... Vetelet sillä johonkin suuntaan. Eero, sinun P3X on palautunut löytökiekkolaatikkoon Salossa. Mulla on P3X, tai siis mä oon... Osas. Mitäs mä P3X on vaihtanut johonkin? Tuli juuri viestiä. Mut Saloon mä en sitä vaihtanut. Näin. Noin. Noin, joo. Ei hirveesti ohi voi mennä, kun ei sieltä lautanen kovin iso ole. Äläs nyt meikäläinen asialla kuitenkin. Sinne menee. Tästä saattaa tulla ihan mitä vaan. Niin saattaa sitä minun setistä. Otetaan vähän vielä vinkkejä sinne. Mestorihan tekee nyt tämmöisellä, tällaisella, mikä sitä homma nimi on? Tässä on sinolia ja sitten tota värijauhetta. Okei. Tämmöstä. Sitten toki sekoitellaan vielä, mutta... Rimmi. Tällainen. Ihan hyvä päätös siis. Oi, mitä settiä. No nyt on. No nyt on. Hienoa. Tota, joo, tervetuloa kokemaan tätä värjäystä. Tätä vielä tää kuukausi ensi kuussa pari kertaa vielä jäljellä. Värjäyspäivät on torstai ja perjantai. Ja tota, 11 aikaa aloitellaan täällä. Mä oon varannut tähän kaksi ryhmää, mutta siihen yhdentoista ja kahden välillä kun tulee, niin pääsee värjäämään. Aina kun tulee värjäämään, niin saa ainakin yhden kiekko täältä värjätä itselleen. Täällä on Latitudelta saatuja kiekkoja. Sieltä saa yhden valita ja värjätä itselleen, jos ei omaa kiekkoa ole vaikka mitä värjätä. Näin on. Tulkaa kokeilemaan. Tää on hauskaa hommaa. Kyllä, ja jokainen näistä on stämpittömiä. Näihin on ihan hyvää värijäljää. Mä haluaisin tietää tietenkin etukäteen, että ketä on tulossa, niin laittaa mulle viestiä vaikka puhelinnumeroon 040-509-1733. Yes. No niin, täältä nyt seuraavana päivänä ollaan tässä näin. Kyllä. No. Siitä tulee aika sininen. Siitä tulee aika sininen. Aika tumma. Tuli, joo. Tuli tumma, joo. Mitä se tuli? Tää on aika kiva näköinen. Niin väri. Aika hyvin onnistut tuohon läpinäkyvä. No niin. Nyt ois niinku... Totuuden hetki. Minkäslain tästä niinku tuli? Tää on ihan rasvana. Joo. Nää on ihan hallinnassa. Yeah.
sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out. I am looking for the better days, seem like they just stay away whenever I try.